Mä oon Lauri Niskanen, luutun rakentaja. Me ollaan tänään täällä minun verstaalla ihmettelemässä vähän luuttuja. Luuttu on tämmönen kaunis kyyneleenmuotoinen kielisoitin. Vähän niin kuin kitara, paitsi hiljaisempi. Mä innostuin luutusta silloin, kun lukiossa keksin ruveta soittamaan ensin kitaraa ja sitten muodostui tarkemmin tämmönen mielenkiinto klassiseen kitaraan, jota kautta sitten Bachin musiikki, Bachin luuttusarjat erityisesti. Sitten ajattelin, että no näitähän varten pitäisi olla tietysti luuttu. Ja sitten päätin tehdä itse luutun. Mua ei silleen pelottanut se rakentaminen, koska no varmaankin oli aina ollut hyvä puukäsitöissä koulussa ja sitten tietoakin oli siinä vaiheessa jo ihan saatavilla. Ensimmäinen luuttu, no se ei tainnut koskaan edes soida, että siitä kyllä tuli ihan kaukaa katsottuna luutun näköinen, mutta todistusaineisto on nyttemmin hävitetty. Koko ajan sitä huomaa, että on kehittynyt oikeastaan jokaisen soittimen jälkeen. Sen huomaa siitä pienoisesta katumuksen tunteesta, mikä tulee aina kun aloittaa seuraavaa, että näinhän sen olisi pitänytkin tehdä. Mä rakennan historiallisten esimerkkien pohjalta, tai jos en, niin silloin historiallisten periaatteiden pohjalta. Eli ne on aina joko kopioita tai kopioita siitä ajan hengestä. Että mä koitan ajatella, että millaisia olisi männä aikojen soitinrakentajat saattanut tehdä. Materiaalit tietysti löytyy erikoispuukaupoista, jotka tuo Suomeen näitä eksoottisia puulajeja. Sitten myös olen koittanut käyttää suomalaisia puulajeja, kuten vaikka yksi oli visakoivuluuttu, minkä tein, josta tuli aika komea. Työvaiheitahan tässä nyt sitten on ehkä kaikkein silmiinpistävin on tietysti tämä kopan tekeminen, joka nyt kaikkein vähiten on ehkä tavallista puutyötä. Koppahan koostuu ohuista suikaleista puuta, jotka taivutetaan ja muotoillaan muotin ympärille. Tässä on hyvin koristeltu malli. Löytyy intarsia ja läpileikattua koristelua. Intarsia on se, että leikataan kahdesta puusta kuvio ja sitten yhdistetään niistä. Esimerkiksi tähän kaulaan nyt on. Ja jokaisesta luutusta löytyy aina myös ruusuke. Luutussa ei ikinä ole semmoista pelkkää aukkoa. Ruusuke syntyy sillä tavalla, että se leikataan tästä kannenpuusta. Ensin leikataan aukot, sitten se viimeistellään niin, että leikataan erilaisia kuvioita tähän puun pintaan, jolloin syntyy semmoinen hauska kolmiulotteinen efekti. Ruusukkeiden mallit on historiallisista soittimista, joita säilytetään nykyään museoissa. Tässä on renessanssiluuttu 8 kieliparia 1500-luvun loppupuolelta. Tämä soitin on barokkikitara, eli 1600-luvulta, jolloin oli soittimet todella koristeellisia. Tämä on siis modernin kitaran sukulainen kantaisä. Tässä on teorbi, oikeastaan pieni ranskalainen teorbi, vaikka tälläkin on jo pienen miehen mitta, mutta teorbi on
säestyssoitin, jossa bassoääniä on saatu lisää pidentämällä kaulaa ja verittämällä sinne pidemmät kielet. Luuttuja ostaa sivistyneet ihmiset, jotka tuntee vähän historiaa ja sitten haluaa lähteä soittamaan sitä historiallista musiikkia. Tietysti kun nämä soittimetkin on historiallisia malleja, niin on pääosin se musiikkikin, mitä näille soitetaan. Ja sen takia näitä tilataan, että päästään sitten soittamaan sitä niin kuin aidolla tavalla sitä vanhaa musiikkia.